Sihvonen ja Haavisto. Huima kappale tähän Sihvonen ja Haavisto sitten tuolla Supercrossella. Ja mä saan uutta. Siellä hyvästämässä. Katsotaan mitä tapahtuu. Joo, se voi olla lovi tämä, että jopa meikäläinen ajaa siellä, kun on tää niin huima laji. Oh,
Thank you.
lähdetään jälleen katsomaan tuonne alas, että minkälainen on nyt tilanne. Kirjo antaa siellä ylävitosta, Tiainen antaa ylävitosta. Paljon on jo kotona. Paljon lähti niin nopeasti tuolla sitten pois tuosta alakerrasta, että sinne kerti kissaa satoa. Ja palkintojen jakohan on heti tämän jälkeen saada tuloksen vahvistettua niin tuossa punaisen rakennuksen edessä sinne sitten hurraamaan omilleen ja sanomaan kiitoksia koko organisaatiolle. Tässä vaiheessa iso kiitos ja Aleksin puolesta kaikille kisajärjestäjille kuljet tänne ja ennen kaikkea yleisölle, jotka vaivautuu tuolta legendaarisen Heinolan pyöntöön. Kiitoksia kaikille ja mennään kuuntelemaan kuulista kuskien miekseksi. Gladiatorin temmelyskentässä tuoksuu testosteroni ja moottoriöljy ja ihana pakokaasu. Täällä on kolme parasta. Päivän ykkönen, suvereeni, tuo kaksi tolppaa niin kuin Lunde tuossa aikaisemmin sanoi. Aikaraikasta voi SK Olympia myös. Lunde, Lundi Söderberg, olisi ok. Hyvä Lunde kuuluu sieltä, niin Kurri Savitin aivan pähkin. Onko ilman paitaa jo siellä ylhäällä? Näin, Lunde, mikä fiilis? Hyvä fiilis, että päivä meni just niin kuin halusin ja vitsi kun koko kausi olisi mennyt noin, niin olisi kirkkaampi mitali, mutta Eno oli tänä vuonna parempi, ettei mä mitään. Tää viikon erä oli tosi kiva, että mä sain pidettyä aika virheettömän koko erän ja pääsin ajaa niin kuin hyvää kyytiä alusta loppuun ja pyörä tuntui ihan mahtavalta, niin hieno tapa päättää kautta. Miten toi Malinin hyökkäys, kaveri tuli tuossa viime kierroksilla ihan iholle ja sai ilmeisesti sieltä tiimiltä kierron, että pitää varmaan vähän ajaa taas. Joo, no ratka onneksi sellainen, että jos mennään ristin rastin, niin näkee koko ajan. Ja mä huomasin, että kaksi vikaa kiekkaa rupesi kyllä tosissaan jännittää. Että oli Malini tosi lähellä, mutta onneksi sain pidettyä takana. Ja Eera tosiaan, niin kuin, no koko kaudesta, niin iso kiitos Husqvarnalle ja Race Bros tiimille, kaikille sponsoreille, Batterille, Sinisalolle ja Mekanikolle Samulille ja kaikille, jotka tässä nyt on ollut mukana ja Tempelille. Näin, kiitokset kuuluu totta kai niille, ketkä olleet mukana. Nyt jos katsotaan vähän ne tulevaisuuteen, niin mitä teet vuonna? Vielä vähän auki, ettei en uskalla sanoa, mutta... Tuli jotain huhua, että olet Enduro ehkä siirtymässä Koslandissa on jotkut kiven liuskumiset kisat, niin jotain huhua pyörii vaarinkolla. Tuon on Lunde siirtymässä näillä puheilla tässä hirveen huhu myllylöin tähän. Hei, hieno mies, hienolla tavoitteella, annetaan vielä rakkaan tapuja. Lunde Söderberg, hieno toppa, onneksi olkoon. Jaha, puu kiertoa Henu Siegelin kanssa seuraavan kuutakuvuus eteenpäin. Mutta sitten tämän päivän kakkosmies. Huima kamppailu loppuun asti, et luovuttanut missään vaiheessa. Ranta Raino Tapoli, 430 KTA Reini Pilvanin oma mies. Valtteri Malin! Valtteri, käydään homma läpi. Olisiko ollut saumaa syöstä toi Lunde pois tuosta ykköspaikalta? Ei kyllä Lunde, oli koko päivän nopeasti. Mitä sulla harmittaa, kun tulit tuohon maaliin, niin hakkasit reiteen ja heitit lasit ja kypärät ja hyvä, ettei kaikki muutkin vaatteet ollut jo ennen tätä ylämäkeä pois, niin mikä sulla harmitti siinä? Kyllä häviäminen aina harmittaa. Sulla on voittajan luonne siinä. Mitäs niinku jos sä hävit niinku esimerkiksi Kimplessa tai Monopolissa, niin lentää silloinkin kamat? Ei yleensä. Eli motocross on ainoa. Heiko, tilanne, mitäs tota ensi vuonna? En tiedä yhtään. Mitä pakko kysyä Ludelta Valtterilta Tiaiselta, kun tässä näin kaverit, niin onko kukaan tulossa Tampereen Supercrosseille? Onko Valtteri tulossa? Riippuu kuka maksaa starttiraha. Ei niin, siinä maksajaa odotellaan siinä. Miten Lunde? Sama homma, starttiraha maksaa. Miten Tiainen? Mä en tuli. Se tuli suoraan, niin muuta kuin onnea siinä, mutta laulatte sinne tähän vielä päivän kolmoneen. Husqvarna kuljettaja, huima kilpailu, on muuten viime vuoden vestari. Annetaan raikoa tapoja. Santtu Tiainen! Santtu, tuppa kausi. Mitäs tässä on käynyt? Tää on ollut aika vaikea kausi oikeastaan hädittää eka asema jälkeen. Tänään ratkottu täällä näin ja mennään ensimmäiseksi tuohon. Tehdään niin, että mennään tuohon tulevien mestareiden luokkaan, eli MXCA-luokkaan, vaikka ensimmäisenä katsotaan, kuka siellä on kuka. Elikkä tämän päivän totaalin kolmonen
Ja tosiaan Suomen mestari, annetaan raikuvat aplodit, KTM kuljettaa Westerisen vauhtimatkaa, on hänen takana, hän on Joonas Näppi! Käykää vaan halailee. Joona, kymy. Näin, siellä. Eikä kannetta antavat halaukset läpi Joonakselle. Sitten mies, joka kaatui ensimmäiseen mutkaan ensimmäisellä erityisellä teki uskomattoman comebackin sieltä. Hänellä on Instagram-tiili pamautellut jo uskomattomia lukemia. Facebookista vielä tullut lisää paljon neitokaisia. Mietti Matti Korviksessa, Tatu Junnola! Kyllä hymy vaan menee enemmänkin korviin, kun Junnola tulee pikku maninen proselipalakki sivulla siihen niin, ja näin se homma toimi. Tatu Junnola nuori mies, hänestä kuullaan vielä ja katsotaan minkälainen Junnola on ensi kauden suunnitelmat ja en muuta kuin seurataan kaveria tuolla sosiaalisessa mediassa, että minkälainen paketti saadaan ensi kaudelle. Mutta yksi on nopein. Euroopan mestari tuli näki voitti tässä totaalissa itselleen sitten. Ykköspallinen hän on numero 25, Emil Vekman. Nuori pieni mies, tämä on sellainen jokaisen Anopin unelma, vävypoika sitten 10 vuoden päästä eteenpäin. Aina jaksaa hymyillä, aina jaksaa auttaa. Tässä on tässä vaikka tapo. Numero 671,
Las Vilahuuskuolan Racing-tiimin oma mies Santtu Tihainen. Annetaan raikua taklaudit Santulle. Jaksa Santtu vastaa kolmas pallille. Tytöltä halaukset siihen näin ja Tihainen on siellä valmiina ottamaan kavereita. Sitten tänään erittäin hyvä kilpailu tehnyt. Nousi viimeisessä lähdössä jo haastamaan tämän kilpailun voittaja Ludde Söderbergia. Hän oli tänään totaali kakkonen. 4430 KTM Motorsport Finlandin oma mies Otteri Malin. Mies on jo vähän aikaa hengähtänyt siitä tappiosta. Ei se pitää olla. Voittamisen kulttuuri pitää olla. Harmissaan, jos on kakkonen, jos on mahdollista voittaa. Mutta sitten kun vähän katsotaan kokonaiskuvaa, niin kun on se kakkonen, kyllähän se maistuu aina. Mutta sitten mies tuohon väliin. Yksi mies tarvitaan tuohon, niin hän on tämän päivän suvereeni ykkösmies. Raikaa jo pohja. Ensimmäisen lähdön voitto, toisen lähdön voitto. Kukaan ei häntä tänään pystynyt pysäyttämään. Hän on Race4Husqvarnan oma mies. Hän on Ludwig Söderberg, kiitos kaikesta. Oleksi kiittää, ei muuta kuin Tampereella nähdä.